jälkeen hyökkäin suunta kohti maali. Jälleen Suomelle aloitusvoitto. Ja nyt Lekki pelaa viivaan ja kiekko on ensimmäistä kertaa maalissa. Äsken Keviläinen toimitti luukulle, siitä tuli torjunta. Nyt ei tule torjuntaa, vaan Karjalainen ohjaa kiekon sisään. Ensimmäisellä minuutilla Suomi siirtyy tänään alastaan johtoon. On ja miettinyt sitä pelin alkua, että onko läsnä, onko valmis alusta. Ja tuli toinen vaihtokierros vastaan, mutta ensin on upakenttä, todella hyvä maalipaikka siihen. Täällä seuraava kenttä, periaatteessa aloitusvoitosta kaksi maalipaikkaa, niin toista tuli sitten maali. Ja tämä oli vähän samankaltainen kuin se ensimmäinen tilanne. Että... Keviläinen apu! Verkossa. Toinen toimitus viivasta Valtteri Keviläiseltä, rangaistus tulee juuri päätökseen ja sinne se menee verkkoon ohi Justin Bobin ja Suomi johtaa 2-0. Ja toihan oli just se, että ensinnäkin hyvä alueelle vienti luistelee, siinä on hyvä rauhoitus. Eli tuossa näki taas kuinka pieni tuo Kanadan pohjassa oli hyvin maltti kierrättää sieltä. Tässä näkee, että siellä on kakraikin pelaa syöttötumma pohja, siinä on suoraan sieltä sitä uhka. Ei tuu sitä, mutta tulee laukaus, on kahden kierroksen maski. Andor Ferraro. Ei voi muuta sanoa. Ja sieltä aukaus, joka blokataan, ja nyt on sitten läpiajon paikka, mitä Granlund keksii, puikoittaa kiekko sisään, ja Suomi johtaa 3-1. Niin on menee. Nyt viivaan ja nopea toimitus laitetaan maalille, mutta Suomi pääsee katkoon, ja niin on menee tyhjään maaliin, ja siinä tulee viimeinen ala-arkkuun. Suomi johtaa 4-1. Ja upea, upea kaukolaukaus Marko Tolleille. On kyllä toisen erän pelin kaunis pelin. Mä olen katsonut tätä viimeistä erää.